I love you, baby. Niin sanotusti löysässä hirressä. Jaa, terve! En oikeesti istu pöntöltä, vaikka siltä näyttää. Hei, tervetuloa uuden jakson pariin. Tällä videolla aletaan kasailemaan vielä lisää näitä sisustaosia ja toivottavasti päästäisiin ottaa myös pressut pois veneen päältä. Mut mennäänpä itse videon pariin. Nyt tos molemmat luukut kiinni. Molemmat luukut on siis vesihiottu sen takia, että mä vedän niihin vahavilla pintaan, niin ne on vähän tommosia mattasen näköisiä, mutta tämä luukku on niin kiero, että kattokaapa kun se vänkäsee tuolta. Tämä reuna on nyt niinku kiinni. Tuolla on 2 sentin rako. Ihan jäätävän kiero. Miten tää on vetänyt näin venkulalle itsensä, vai onko tää ollut koko ajan? Mä en muista. Mutta tää menee niinku kiinni sillain, että pitää ihan painaa kunnolla tonne, niin sit se jää niinku venkoamaan tohon noin. Mikä on kyllä vähän ehkä huono. Kyllä se siellä tuntuu pysyvän, mutta se voi olla, että se pankasee sieltä itsensä irtikin jossain vaiheessa. Tämä ovi taas istuu ihan nätisti, tässä ei oo mitään. Tää niinku menee kiinnikin tollain painamalla. Istuu yläreunastakin siisti. Täällä on pikkusen irti, mutta nyt on ihan normaalia tommoseen vanhaan vehkeeseen. Tähän välikköön tähän tulee se jalkalevy päälle, mikä tulee sitten laskeutuu tota vasten, niin mä laitan sen jalkalevyn tähän kiinni nyt niinku höpötilleen, nyt kun tämä ei ole vielä kiinni missään, niin mä saan sen jalkalevyn kanssa tähän sommiteltua paikalleen. Vähän se näköjään venkoaa tämä pää tonne sisäänpäin, mutta eipä se nyt sinänsä haittaa. Kyllä tää tässä pysyy, vaikka se olisi näinkin. Se on suunnilleen tossa kohdassa oikein. Tän sitten voi nostaa tänne ylös, ylös jemeliin, niin tässä voi ajaa seisaltaan, tai sitten jos tän laskee, niin tässä voi pitää jalkoja. Jalkoja kun istuu ja ajaa. Kätevä systeemi. Tässä mun selän takana on samanlainen levy, tulee tohon vänkärin puolelle. Mut mä lyön tämän kiinni nyt täältä puolelta. Ei se sinne mene. Mikä siinä on?
Noin se pysyy. Pysyy kineksessä. Otan näihin letkoihin vielä muutama nippusi. Menee vähän fiksu. Jos mulla enää on pitkiä nippusiteitä. Ei tämä yllä estä nyt tälle. Yltäisikö se? Just ja just. Noin ikkäästi. Voidaan laittaa vähän pienempi nippu sinne. Äsken, mitä katoitte tuossa, niin mä kiinnitin ton uunin kiinni tonne. Se on niinku semmosella läpipulteilla ja sitten mutterit alla ja sitten laitoin ton kaasuletkun tonne paremmin kiinni. Miipäs näytän. Elikkä tämä venkoilukaappi auki. Tuonne toi kaasuletkun nippuside kiinnikin ja samalla mä sitten laitoin tonne ton uunin kiinni noilla. Vähän huonosti näkyy kamerassa, mutta tuolla siellä on mutterit ja prikat. Tää on kyllä melko venkokaappi. Se napsahtaa justiinsa paikalleen. Täällä on joku ihan hirveä myräkkä päällä. Mä en tiedä minkä kevätmyrsky se tänne toi, mutta on kyllä pakko laittaa veneen ressuja vähän paremmin paikalle. Alkaa olemaan niin sanotusti löysässä hirressä. Niin katsotaan, että pysyykö tää mun kamera edes pystyssä, kun täällä on ihan jäätävä tuuli. Ressut nyt on hyvin kiinni, kun mä oon laittanut joka paikasta naruilla sen kiinni ja tonne, mutta nää on löystynyt noin narut, niin tää koittaa laittaa paremmin. Ihan hirveä tää myrsky täällä. Herran tähän. Mut joo, katsotaan pysyykö tää kamera pystyssä. Mä alan laittaa noita ressuja.
tämmönen ihan pikku prokkis nyt näiden kattoverhouksien kanssa. Täällähän on siis katossa tämmöiset nahkaverhoilut. Ja ne on tämmöisen vanerin päällä. Nypin 1 000 000 niittiä irti tosta ja sain ton nahkaverhouksen irti tästä, kun nahkaverhouksen niitit oli tän näköisiä. Suurimmalta osin. Niin. Ajattelin, että mä pesasen ton sillä, mitä se nyt onkaan, sitä homeenpoistoainetta, sitä jytyä kamaa. Niin saa hajuja vähän tostakin vähemmälle tosta vanerista. En mä noita muita jaksa. Mulla on tossa tää toinen tämmönen kylkipala, minkä mä oon irrottanut, niin no, tää on kyllä niin pehmeä, että mahdan vetää vaan niitit uusiksi ja leikata noin ruosteen niitit paikkakohdat pois tosta nahasta siis. Mä alan nyt pesemään tuota vaneria sillä jytkyaineella. On niin ohutta toi vaneri, että se saattaa kuivuessaan vähän venkoilla, niin laitetaan siihen pari vanhaa akkua päälle. Ei venkoile enää niin paljon. Tämmöisiä ruuvialle tulevia nastoja mä haluaisin jostakin löytää rosterisena uusia. Temussa niitä näytti olevan myynnissä ainakin, mutta mä en oo ikinä tilannut Temusta mitään ja mä oon vähän sen verran periaatteen miestä, mä en sieltä ikinä tilaakaan mitään. Mä en tiedä, pistäpä kommentti, että mistä tommosia sais uusia. Sillä nyt ei ne maksaisi niinku 1 000 000 euroa kappale. Mä en niitä montaa tarvi, mutta niitä on joitakin mennyt matkan varrella hukkaan ja mullakin on mennyt varmaan muutama hukkaan, niin sais noihin verhouksiin ja sitten sen ylätaulun vanereiden kiinnitykseen. Niin nakkaa kommenttia, jos tiedät, mistä niitä löytyy. Tähän väliin voitais mennä käymään Pursiseuran laituritalkoissa. Elikkä tuolla tulee uusi septi-imu pumppusysteemi ja laituri siihen. Ja siihen tulee myös sitten puhasvesisysteemit ja tämmöset, niin mä otan sieltä pikkusen klippiä, en mä jaksa siellä alkaa erikoisemmin kuvailemaan, mutta mennään käymään siellä. Ja jos kuulut johonkin Purssiseuraan tai oot jossakin satamassa, niin siellä monesti talkoilla järjestetään tommosia asioita, niin me ei ihmeessä käymään siellä talkoissa, koska sillä on valtava merkitys siihen, että jos siellä jotain pitää rakentaa vaikka uusiksi, niin ehdoton suositus, me käymään siellä. No niin, Venholla ollaan takaisin Pursiseuran talkoitten jälkeen ja kävin hakemassa ystävältäni tosta tommosen kaapelikenkäpuristimen. Tää on tämmönen hydraulinen versio. Mä kerkesin jo vaihtaa tohon noin oikeat päät ja tässä mulla on kaapelikenkiä ja kutiste sukkaa sitten myös noitten kaapelitten päälle.
Aika jytäkkää, mutta tän pitäisi vissiin mennä siihen, kutistua siihen päälle. Suomen Akuilta tilasin myös tämmösen akkukenkään menevän iso pääsulakerasia. Nyt tohon tulee akkukenkää suoraan kiinni ja tästä saa virroille sitten sulakkeen kautta. Mä halusin tämmösen myöskin sen takia, että mä saan nyt suoraan aurinkopaneeleiden syötön tähän pikkusulakkeelle. Ei tarvi erikseen ottaa sillekään mitään sulaketta, vaan se menee tähän näin samaan. Ja sitten saa tosta hupivirroillekin pääsulakkeen paikalle. Ihan kätevä. Maksoi joku 25 €, joku parikymppiä plus postikulut, niin joskus ollut mun mielestä joku vajaa 30 yhteensä koko paska. Tuli parissa päivässä Rovaniemeltä. Nopeita palvelu. Kokeillaan, jos sekin saataisiin sitten asennettua paikalle. Aletaan puristelemaan noita kaapeleita. Kenkiä noihin kaapeleihin siis. Ja kutistesukat siihen päälle. Tässä meillä on se ensimmäinen potilas, niin testaillaan vähän tähän, että miten tää nyt lähtee pelittämään. Kaapelia poikki tosta vähän siihen. Suojakorto poikki siis. Siivu. Mitäköhän mulla oli mielessä? Mun piti kertoa teille jotakin, mutta mä en nyt enää muista. Niin, se. Elikkä mä olin purkanut tästä tän käsipilssipumpun pois. Mä oon vetänyt ton etupilssin letkun tuolta pois. Eli toi ihanin kolo, mikä täältä veneestä löytyy, niin mulla on mentävä sinne vielä. Ärsyttää kyllä aika suunnattomasti. Mä siis ajattelin silloin yhdessä välissä, että toi pumppu olisi niinku septin pumppu. Että tosta olisi ollut toi Y-venttiili niinku imutyhjennykselle ja sitten tolle käsityhjennykselle, mutta se onkin pilssipumppu käsikäyttöön. Siitä on vaan toi kahva poikki, pitää ostaa siihen uusi kahva. Ei kiinnostaisi mennä tonne pikkukoloon, ei pätkän vertaa. Kai se on sekin jossakin vaiheessa tehtävä. Tässä pitäisi oikeastaan kyllä tehdä niinku melkein nytten, koska jos mä haluan alkaa kasaamaan tohon noita juttuja päälle, niin se jää tonne väliin. Anna mun kaikki kestää. Olikohan mulla jotakin muuta? Ei mulla ollut muuta. Mä nyt hipistelin noi piuhatkin tosta. Laitoin tuon starttiakun paikalleen ja päävirrat on kaikki pois päältä, mutta tonne tulisi sitten vielä hupiakku. Hupiakku tuonne, niin mä hipistelin nuo piuhat nyt sinne. Patsi, tämähän siltä vielä puuttuu. Bermuda. No niin, nyt on hupiakkua vaille. Eli tähän tulee
hupiakkujen maadotus. Se kiertää starttiakun maan kautta tänne sitten moottorille. Tällä puolella on sitten tulee keulapotkuri, hupiakku. Ja sitten mulla on tässä tämmönen 1:2, eli siis monivaiheinen päävirtakatkaisija. Mulla on tää kytketty nyt siten, että jos mulla loppuu starttiakusta virta jostain syystä, niin mä pystyn tarvittaessa ottaa startille myös hupiakuilta. Muuten tää on vaan niinku ykkösasennus, että se antaa vaan startille virran. Ja sitten jos tarvii starttimoottorille antaa hupiakuista virtaa, niin laittaa 1 ja 2, niin se antaa sitten sinne. Tai pelkän 2, niin se antaa startille sitten virtaa. Se on sillä lailla kytketty. Ja keulapotkurille menee hupiakuilta virta. Ja keulapotkuri maadottaa sitten moottorin kautta. Semmonen paletti siinä. Mä en tiedä miten noi laittais noi akut kiinni tonne. Mä en tiedä tarviiko niitä laittaa, mutta tähän tulee siis lukollinen kansi vielä päälle, mutta mä en tiedä, että olisiko noin hyvä laittaa noi akut jotenkin kiinni tuonne pohjaan vai pääseekö ne siellä jotenkin liikkumaan. En mä tiedä. Olisi tuonne helppo ruuvata vaikka jotkut kiinnikkeet tuonne pohjaan ja sitten sieltä vaikka liina tai joku. Niin kuin teistä varmasti moni tietää, kun mä tykkään fiilistellä näitä vintage-vehkeitä, niin tässä veneessä oli alkuperäinen tämmönen Grabhik Equalizer Booster. Tästä voi säätää, että mihin kaiuttimille menee eniten tenkua ja onko sitten vähän bassoa siellä ja vähän trepleä. Sitten tässä tuli tämmönen JVC:n kasettimankka. Testataanpa, että toimiiko tämä. I love you baby. Ei se oikeesti toimi, huijasin vaan. Ei siihen tuu mitään virtoja, enkä mä laita estäneen noita kaiuttimia kiinni mihinkään. Nykypäivänä kun on nuo JBL ja systeemit, niin mulla on kotonakin semmonen pikku JBL, niin se riittää ihan varmasti tähän veneeseen, mitä tarvii, jos tarvii jotakin kuunnella. Ja akku kestää sen 2 päivää varmaan putkeen tyylillä, niin ei tämmösiä nykyään enää tarvitse tämmösiä radioita. Mutta siinä oli paikat valmiina, niin mä laitoin ne tohon höpötille, että siihen jäisi muuten semmoista reijät. Reijät näkyville. Eipä jää enää. Tossa on myös sitten tupakansytytin paikka. Ihan normi tupakansytytin paikka, eli siihen saa niinku semmoisen pistokesysteemi ja sitten tonne kuskin jalkojen viereen tulee semmonen USB-latauspaikka. Ja täällä takana on sitten takahytissä niin tuolla nurkassa ja tuolla nurkassa on noi tupakansytyttimet. Saa sitten veneen akuista niinku ladattua puhelinta tai mitä nyt ikinä lataakaan.
Nyt se päivä on taas koittanut, kun joudun valitettavasti menemään tonne veneen paskimpaan paikkaan. Menit tuonne koloon. Mä otin jo siitä luukun irti ja toin ton letkun tohon valmiiksi. Niin se on nyt mentävä tonne ja laitettava se letku. Toivottakaa minulle onnea, jos minua ei tämän jälkeen enää näy. Olen tuolla kolossa, jumissa, ilman ruokaa ja vettä, enkä pääse sieltä pois. Joten tulkaa auttamaan. Kiitos. Ei mun tarvinnutkaan mennä sinne koloon. Mä saisin tosta pikku rimpoilulla. Mä näytän teille. Joo, tuolla menee siis tuo harmaa letku. Tuo mikä menee tuonne, niin se menee tonne polttoainesäiliön alle tonne pilssiin. Ja se nousee täältä tänne pumpulle sitten. Se on nyt siellä paikallaan. Tohon tosiaan uusi kahva vaan ja sit se syöttää tuolta pihalle pilssiveet. Sillain. Ei se ollutkaan niin paha homma mitä mä ensin ajattelin. Toki mä en tiedä, että meneekö toi pilssiletku tonne, tai siis meneekö toi letku tonne nyt sinne oikeesti sinne pohjaan sinne pilssiin. Mut sen mä tiedän, että siellä on vettä, niin se ainakin loiskahti sinne veteen. Niin jospa se siellä toimis. Mä yritin äsken tuolla pumpulla pumpata tosta, mutta siinäkö ei ole sitä kahvaa, niin mulla oli vaan ruuvimeisseli siinä, niin se on vähän hankalaa sillä väänellä. Ei sieltä mitään tullut, mutta en tiedä sitten, toimiiko tuo ollenkaan. No kysytäänpä teiltä. Eli tämähän liikkuu tää kahva joko tuonne tai tuonne. Tämä letku nyt menee tonne etupilssiin, tämä letku menee takapilssiin. Niin missä asennossa mulla pitää tää kahva olla, jotta se imee täältä? Tässä ei niinku mitään merkintöjä tässä itse venttiilissä. Kertokaa. Hei, ensimmäisessä jaksossa käytiin sitä uretaanihömpötöstä läpi, niin mistä se kaikki uretaanihomma alkoi? Se alkoi tästä reiästä.
Mä siis astuin, jotain fiilistelin täällä takahytissä ja astuin tähän kohdalle ja ihmettelin, että kun se on tuommoinen vähän pehmeä tuntuma niin kuin jalan alla. Ja no ensimmäisenä tietenkin kaikki pahimmat skenaariot läpi, että tää on ihan mätää ja kaikkea muuta vasta. No, ei muuta kuin purkamaan ja tässähän oli siis tämä luukku. Tehdäänpä tohon nyt uusi luukku. Tai ei me uutta luukkua tehdä, mutta uudet kiinnikkeet tuolle luukulle, niin mulla on täällä filmivaneria oikeisiin mittoihin jo leikattuna. Niin mä ajattelin noin filmivanerit asentaa niinku tänne. Mitä vasten sitten nojaa toi lasikuitulevy, mikä tähän tulee päälle. Laitetaan se kiinni. Noin se pysyy siellä. Mä en laittanut nyt noihin sivuille ollenkaan semmoista pikkupalasta. Mulla olisi ollut ne tässä valmiina, mutta se tulee nyt joku 6-7 senttiä molemmilta puolilta tonne yli se filmivaneri. Kyllä tää tässä tuntus pysyvä ihan hyvin. Kuitenkin menee kohta läpi. Ei, siihen tulee matto vielä päälle ja näin päin pois. Toi ite lasikuidu, tai toi kuidun palanen mikä tossa on, niin se on vähän heikko. Että siihen voisi tehdä periaatteessa, mulla nyt on filmivaneria aika paljon, niin siihen voisi tehdä vaikka filmivanerista kokonaan tuon uuden kannen, mutta en jaksa nyt alkaa sitä tekemään. Jos toi joskus romahtaa, niin sitten tekee sen jo, sen pystyy tekemään jälkeenpäin. Joo, takahytissä ei oikeastaan ole enää muuta tekemistä muuta kuin siivoamista. Sitten meillä lähtee ressut pois veneen päältä. On tuoltakin revennyt jo toi keskipalkki tuolta ressusta läpi. Tää varmaan leikata tuo ressu auki, että se tulee pois. Mulla oli semmonen ajatus, että mä otan toisesta reunasta irti ton ja jos se tuuli heittää sitä vähän yli tosta pikkusen tuuleen, niin kokeillaan mitä tapahtuu. Kylläpä tänne tuli valosaa sisälle. Puoli vuotta ollut täällä pimiässä ja ottalampu päässä ja tämä mun akkutyövalo päällä. Makia kun tuli valosa. Niin kuin tuossa äsken näytinkin noita pätkiä noista kaidetolpista, niin ne on aika heikossa hapessa ja ainakin pari noista kaidetolpista, mutta mulla niitä on onneksi uusia ja pitää koittaa korjata ne jollain tavalla järkevästi, että no nyt on helppo irrottaa ja sitten voi olla, että joutuu laittaa kuitua siihen uutta ja sitten vähän gelcoattia päälle tai topcoattia, mitä se nyt onkaan. Ja saatais nekin sitten pysymään. Mä ajattelin noin kaikki
4 yksittäistä tolpan jalkaa niin kuin vaihtaa uusi. Ihan varmuuden vuoksi, ettei ne noin kaksi muutakin sitten hajoa. Ne on suhteellisen helppo irrottaa täältä pohjasta. Mut joo, tuli valosaa. Bermuda sentään. Suhteellisen helposti lähti yksinkin toi pressu. Onneksi. Silloin kun me kaverin kanssa laitettiin toi pressu, niin se oli hyvä, kun me nostettiin täältä puolelta se naruilla tähän päälle, niin sitten kun vetiin naruista tuolta toiselta puolelta, niin tuuli otti täältä kiinni ja se nosti sen pressun tonne ylös näin ja sitten se vaan pystyi laskemaan tonne päälle. Oli kätevä. Mäpä menen siivoon ton pressun pois tuolta pihalta, ettei se lähde tuulen mukana ja noin kakkosen pätkät niputtaa tonne jotenkin siististi tonne pihan reunaan. Nyt olisi tämmönen nätti keli, että periaatteessa pystyisi pesemäänkin ton pohja. Pääsis vähän näkemään, että minkä näköinen se on ja mitä sinne pitää tehdä. Muuta kuin maalata. Sen mä ainakin tiedän, että pakoputken läpivienti on vuotanut. Joskus siellä näkyy ihan vesiraja siellä kotelon reunassa. Ollut muutama sentti vettä siellä. Eikä se oikein... No joo, voisi kyllä itse asiassa päästä täältäkin päin tulemaan sinne, mutta epäilen kyllä eniten sitä pakoputken liitäntää, mikä läpivientiä, että se vuotaa. Hei, tää veneen pohja, kun nyt on hyvin näkyvissä. Mitä tälle pohjalle niin kannattaisi tehdä? Tässä on nyt joku myrkkymaali. Tää menee järveen, niin myrkkymaalia ei suositeltaisi käytettäväksi. Joka tapauksessa, kun mä peseen toi myrkkymaali alkaa olemaan aika heikossa kunnossa, niin mä ajattelin sen maalata jollakin uusiksi. Mitä tähän kannattaisi laittaa? Pitääkö tää hioa kokonaan pois vai riittääkö, että ton hio karheeksi ja pistää jonkun epoksin päälle tai jonkun vastaavan? Pistäpä hei kommenttia, jos osaat antaa siihen vastauksen, niin mua ei kiinnosta mitkään semmoiset mielipideasiat, että mikä maali on paras, vaan jos sulla on oikeasti tietoa ja tunnet veneet hyvin ja veneiden pohjat, niin pistä kommenttia silloin. Niin pitää sitten alkaa tutkailla, että mitä maalia tuohon pohjaan pistää. No niin. Alkaa taas veneen sisusta näyttämään päivä päivältä paremmalta. Ressut lähti pois ja pirun valosaa tuli tänne ja sitten asensin tähän kuskin penkin. Sitten asensin nuo selkänojat paikalleen. Nämä on tämmösiä liikkuvia malleja, että tossa voi istua sitten katse myös eteenpäin. Ja ruokapöytää en laittanut vielä tohon keskelle, koska se painaa ihan juuttaasti. Siinä on paksu lasi ja mä en halua rikkoa sitä
niitä lakkapintoja ja jonkun muita, niin siihen mä tarvin kaverin nostamaan sen sitten tänne paikalleen, mutta senkin voisi periaatteessa tuohon pykkästä paikalleen. Otin noin kaidetolpan jalat irti, niin kuin näkyy tosta, jos näkyy tossa, noin roikkuukin toi kaidetolppa, siinä on nyt ihan reikä sitten tossa. Ajattelin nyt suojata sen sillä, että mä teen tosta kumimatosta semmosen palasen ja laitan siihen painon päälle. Niin ei menisi niin paljon vettä sisällä. Noihin molempiin kaidetolvin jalkoihin semmonen. Mutta eiköhän se tämä video ala olen purkissa. Tulee taas niin paljon materiaalia, että porukka ei jaksa katsoa. Mutta hei, kiitos kun oot kattonut tänne asti videoa. Pistä kommenttia, jos tykkäät tän tyylisestä videosta. Me näemme sitten taas seuraavassa jaksossa. Kiitoksia ja moro!